Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa Totuus elokuvasta vlogin pariin ja tervetuloa myös starttailemaan kanssani sarjamurhaa ja syksyä. Eli nyt olisi tarkoituksena tämän syksyn aikana käsitellä tällä kanavalla erinäköisiä kuuluisia sarjamurhaajia ja kanavan luonteeseen sopien niin elokuvien kautta. Eli ihan semmoista perinteistä videoa, mitä mulla on aikaisemmin ollut tällä kanavalla, niin ei ole tulossa, vaan mä ajattelin, että voisiko se rakenne olla vähän sellainen, että tutkitaan, mikä aina käsiteltävä sarjamurha ja mitä hän on niinku tehnyt todellisessa elämässä, mitä hänestä tiedetään. Ja sitten tutkitaan vähän elokuvia, mitä hänestä on tehty, että kuinka tämä sarjamurha tai nämä tapahtumat esitellään näissä elokuvissa ja minkä näköisiä eri niinku näkökulmia sitten tekijät ovat valinneet. Ja ihan ensimmäisenä aiheena on Zodiac Killer, Zodiac-tappaja, joka on no varmaan kaikista kuuluisin tästä David Fincherin elokuvasta, joka kantaa tämän tappajan nimeä. Mä itse asiassa löysin 3 elokuvaa Zodiacista. Ja tosiaan tämä vuoden 2007 leffa, joka on David Fincherin ohjaus. Ja sitten myös pari vuotta aikaisemmin, 2005 tullut The Zodiac-leffa, joka oli Alexander Bucleyn ohjaus. Siis, jos ette ole koskaan kuulleetkaan tästä ohjaajasta, niin älkää ihmetelkö, nimittäin tämä elokuva jäi hänen ainoaksi, tai toistaiseksi ainakin ainoaksi pitkäksi elokuvaksi, minkä hän on ohjannut. Sitten löytyi myös tämmöinen kuin Zodiac Killer. En tutkinut tämän elokuvan taustoja tai mistä tämä kertoo ennen kuin tämän sitten itselleni hankin. Ja tässähän on kyseessä siis, olisi pitänyt tajuta, siis Ulli Lommel lukee tuossa komeasti, että hänen ohjauksensa, niin sehän jo kertookin, että todennäköisesti ihan paska elokuva. Ja sitten vähän selvitteli, että mistä tämä kertoo, niin eihän tämä kerro edes niistä alkuperäisistä murhista, vaan tämä on joku 2000-luvulla alkaa joku tämmönen copycat niin kuin tekemään murhia, jotenka tätä elokuvaa mä en katsonut tätä videoa varten ja en aio myöskään käsitellä tätä elokuvaa siis millään tavalla. Tosin IMDb:ssä tää oli saanut tosi paljon 1 tähden arvosteluja, tosi huonot arvosanat, jotenka siis alkoi kyllä kiinnostaa, että tää varmaan täytyy kyllä oikeasti tsekata. Ja mun tarkoituksena on lokakuun lopussa, sit kun kaikki nämä sarjamurhaajat, jotka olen jo etukäteen valinnut, on käsitelty, niin mä aion pitää semmosen sarjamurhaaja-aiheisen live-lähetyksen. Ja siinä striimissä, mä yritän katsoa tämän siihen mennessä ja kertoa sitten mielipiteeni, että onko katsomisen arvoinen kaikkien näiden 1 tähden arvostelujen perusteella. Mutta joo, mennään sitten itse asiaan, eli tähän Zodiac Killerin, Zodiac Tappajaan, joka operoi 60-luvun lopulla San Franciscon lähimaastossa Pohjois-Kaliforniassa. Ja tästä keissistä tekee tosi mielenkiintoisen se, että tätä Zodiacia se ei koskaan jäänyt kiinni. Ja vaikka on esitetty muutamia eri nimiä niin kuin nostettu esille, että kuka hän voisi olla, jotka on niin kuin pääepäiltyjä, niin ikinä ei ole saatu kuitenkaan niin kuin semmoista 100-prosenttista varmuutta. Mainittakoon tässä nyt esimerkiksi toi Theodor Kaczynski, eli Unabomber on muun muassa yksi epäilty, oli jossain vaiheessa. Se oli ilmeisesti pelkästään sen takia, että hän vaikutti niin kuin sillä alueella. Ja sitten myös Ted Bundy on ollut jossain vaiheessa epäiltyjen listalla, joskin käsittääkseni hänet on niin kuin hylätty sitten näistä epäilyistä, mutta tämäkin oli sen takia, että hän about niillä huudeilla on operoinut itse hieman myöhemmin tosin. Zodiacin aktiiviaika, tai voisiko sanoa jopa ura, keskittyi itse asiassa hyvin lyhyelle aikajänteelle, eli alle vuoden ajan niin kuin Zodiac tappoi ihmisiä. Eli Zodiacin hyökkäyksen kohteeksi joutui 7 henkilöä, joista 5 menetti henkensä. 2 siis selvisi näistä hyökkäyksistä. Tai nämä nyt on ainakin tämmöisiä tapauksia, jotka voidaan todentaa, että nämä on Zodiacin tekemiä.
Toki Zodiac sitten myöhemmin on väittänyt, että hän teki paljon enemmän murhia. Muistaakseni olisiko 37 ollut se viimeinen luku, jonka hän on ilmoittanut, mutta poliisi on todennut, että 5 kuolintapausta on Zodiacin tekemiä, ja sitten on oletettuja muita tappoja, jotka vois periaatteessa yhdistyä Zodiaciin. Niitä ei ilmeisesti ole kuitenkaan 37, mutta koska näihin Zodiacin tappoihin liittyy vahvasti kirjeet, joita hän lähetti sitten mediaan, pressiin, se vähän viittaa, että kun hän ei ota kunniaa näistä aikaisemmista tapoista, mitä hänen on mahdollisesti yhdistetty, niin että hän ei niin kuin olisi sitten syyllistynyt niihin. 2 ensimmäistä tapausta on aika samankaltaisia. Näissä Zodiacin kohteena on ollut molemmissa tämmöinen nuori pariskunta, tyttö ja poika, about täysikäisiä tai siinä kynnyksellä vähän yli olevia, jotka on ajaneet omalla autollaan jonnekin hieman syrjempään, tarkoituksena siellä tehdä lähempää tuttavuutta, ja Zodiac on sitten iskenyt, eli ajanut oman autonsa siihen viereen, hieman taakse noussut sieltä ja kävellyt auton luokse ja pistoolilla sitten ampunut molempia uhreja. Ja näissä toisessa tapauksessa sitten jäi henkiin tämä poika, jolta sitten saatiin jonkinnäköinen niin kuin tuntomerkkejä tästä hyökkääjästä. Hyvin nopeasti tämän toisen tapauksen jälkeen, itse asiassa ihan vaan muutama tunti, niin Zodiac sitten otti kunnian näistä teoista, eli soitti poliisille ja kertoi, että mistä nämä uhrit voi löytää, ja siinä sitten myös mainitsi, että hän tappoi nämä 2 nuorta silloin joulukuussa. Ja hyvin nopeasti sitten tämän jälkeen hän lähetti 3 San Franciscolaiseen lehteen postia. Hän kirjoitti kirjeet, joissa ensinnäkin kertoi, että hän on tappaja ja vastuussa näistä murhista, ja sitten jokaiseen lehteen hän oli lähettänyt tämmöisen koodin, eli siis merkkejä, missä oli erinäköisiä, siinä oli niin aakkosia kuin sitten jotain horoskooppimerkkejä ja vastaavaa, niin se oli 3 osaan jaettu tämmöinen koodi, jonka se lähetti 1 osan jokaiseen 3 lehteen ja vaati, että tämä koodi on julkaistava niin kuin lehdessä tai muuten hän tappaa lisää porukkaa, että hän lähtee, jos ei ensi perjantaihin mennessä tyyli ole julkaistu näitä, niin perjantai-iltana mä lähden ajelemaan ja jatkan hommia niin kauan, kunnes uhriluku on 12. Ja Zodiachan jatkoi tätä meininkiä, eli se selkeästi niin kuin nautti tämmöisestä kissahiirileikistä. Hän piti itseään älykkäämpänä kuin poliisia, koska hän ei ikinä jäänyt kiinni, niin hän todennäköisesti myös oli älykkäämpi kuin poliisi, eikä kyse ollut pelkästään niin kuin tämmöisestä tuurista. Mutta mikä tekee mun mielestä Zodiacista mielenkiintoisen, niin on nimenomaan se, että vaikka tämä murha-aalto kesti vain vuoden, niin se lähetti kuitenkin näitä kirjeitä vielä sitten 70-luvulla, ja itse asiassa pitkälle 70-luvulla, kirjeitä ja kortteja mediaan, jossa pilkkasi poliisia ja piti tavallaan niin kuin itseään esillä. Nämä 3 koodia kuitenkin saatiin yllättävän nopeasti ratkottua ja itse asiassa ihan niin kuin joidenkin harrastajien toimesta. Ja vaikka Zodiac oli uhonnut tai luvannut, että kun tämä koodi selviää, niin hän paljastaa oman nimensä, niin itse asiassa siinä viestissä lopussa luki, että en kerro nimeäni, koska muuten te estätte mun orjien keräämisen. Ja minkä orjien keräämisen, niin tässä kirjassa siis Zodiac kertoi, että hän metsästää ihmisiä, koska ihmiset ovat suurriistaa tai the most dangerous game. Tämä on muuten viittaus vuoden 1932 The Most Dangerous Game -leffaan. Tai no siis kirjaan, joka on tullut aikaisemmin, mutta kuitenkin tästä leffasta mä oon muuten tehnyt arvostelun
tälle kanavalle, eli jos ette vielä on sitä käynyt tsekkaamassa, niin mä pistän linkin tuohon alapuolelle, niin käykää ihmeessä kahtomassa, niin tiedätte, että mistä on kyse. Ja sitten tässä kirjassa Zodiac myös kertoi sitä, että kaikki hänen uhrinsa, kaikki ketä hän saa tapettua, niin ovat sitten tuonpuoleisessa, kun hän kuolee, niin hänen orjiaan. Tämä Fincherin leffa alkaa oikeastaan niiden toisten murhien jälkeen, tai niistä murhista, ja sitten siitä, kun Zodiac ottaa yhteyttä pressiin, ja tätä aletaan niin kuin purkamaan. Itse asiassa tämän, oliko se San Francisco Chronicle-lehden tämmöisen pilapiirtäjän kautta, eli Robert Gray Smith, jota näyttelee tässä toi Jake Gyllenhaal, niin tämä on hänen tarinansa, ja siis tämä Gray Smith on ihan oikea henkilö, joka on kirjoittanut Zodiacista 2 kirjaa, ja tämä leffa perustuu vähän niin kuin niihin kirjoihin. Tykkään tuosta leffasta tosi paljon, ja mun mielestä Gyllenhaal on ensinnäkin ihan loistava tässä roolissaan, ja miten tässä niin kuin leffassa kerrotaan se, että tapauksia sivusta seuranneena, pilapiirteenä, jolla ei edes oikeastaan ole varsinaisesti mitään tekemistä silleen ammatillisesti tämän asian kanssa, niin kuinka tästä Zodiacista ja sen henkilöllisyyden selvittämisessä tulee sille pakkomielle ja pikkuhiljaa niin kuin hänen perhe-elämänsä ja kaikki niin kuin oikeastaan murenee tai hajoaa sen takia, että kuinka pakkomielteinen se on Zodiacin suhteen. Sen sijaan taas tämä vuoden 2005 elokuva alkaa itse asiassa, tässä jo näytetään niin kuin se ihan ensimmäinen murha mitä tuossa Fincherin leffassa ei näytetä, ja tämä taas sitten seuraa poliisia, joka selvittää näitä tapauksia. Tässä ei ole ilmeisesti ketään niin kuin todellisia hahmoja, toisin kuin tässä elokuvassa taas jokainen näistä hahmoista perustuu tavalla tai toisella todellisiin henkilöihin. Tässä sanottiin heti alussa, että on muutettu kaikki nimet, jotta suojellaan näitä oikeita ihmisiä. Mutta tässä se poliisin tarina on itse asiassa hyvin samankaltainen kuin tässä Gray Smithin tarina. Tällä poliisilla niin kuin se tämä tutkimus menee ihon alle ja alkaa vaikuttaa siihen, että alussa kuvataan, kuinka hän on tämmöinen niin kuin partiopoika, että se ei juo viinaa juurikaan ja ei polta röökiä eikä kiroile ja näin, mutta sitten kun tämä Zodiac-tutkimus etenee ja se turhautuminen, kun ei ole niin kuin oikeastaan minkäännäköisiä johtolankoja tai kunnon johtolankoja, niin kuinka se turhautuminen kasvaa, niin sitten alkaa kyllä viina ja rööki maistua vaimo ei siitä hirveästi nauti. Mun mielestä kaikista mielenkiintoisin näistä Zodiacin suorittamista hyökkäyksistä on ehdottomasti se lokakuussa, muistaakseni vuonna 1969, kun tämä yksi nuori pariskunta oli viettämässä mukavaa piknikkiä erään järven rannalla, niin Zodiac sitten hyökkäsi keskellä kirkasta päivää niiden kimppuun. Ja sitä on kuvailtu näin, että tämä nainen huomasi, että joku isokokoinen mies lähestyy heitä. Ja tämä jäbä on siinä vaiheessa ollut, että joo, onko se yksin? Ja sitten se nainen oli huomannut, että hetkinen, että se nyt katosi jonnekin. Ja se oli mennyt läheisen puun taakse piiloon ja pukenut siellä päälleen tämmöisen niin kuin pyövelin ton naamion. Vähän semmoinen keskiaikainen pyövelin naamio, missä on niin kuin silmäreijät vaan näkyy. Muuten semmoinen musta huppu. Ja sitten se huppu oli roikkunut sen verran alhaalla silleen, että sillä oli ollut se Zodiac-symboli, eli joka nähdään tossa oossa. Tommoinen tähtäinkuvio ympyrä, missä on risti. Niin se oli ollut niin kuin tämän Zodiacin, tai siinä hupun niin kuin rinnassa. Ja sitten tämä tyttö oli tajunnut, että ei, sillä on ase. Ja kun Zodiac oli sitten kävellyt heidän luokseen, aluksi oli kusettanut niitä
niin kuin esittänyt, että tämä on mukaan ryöstö, että heittäkää autoavaimet ja lompakot ja näin, jonka jälkeen sillä oli ollut mukana niin kuin valmiiksi leikattuja narunpätkiä, niin se oli sitten laittanut tämän tytön sitomaan tämän pojan kädet ja sitten itse sitonut sen tytön kädet sen jälkeen. Nuoret oli siinä vaiheessa luullut, että okei, ne pääsi pälkähästä, kun Zodiac on poistumassa, kunnes hän oli kääntynyt, vetänyt metsästysveitsen esiin ja sanonut, että ei vittu, mun pitää tappaa teidät. Ja molemmat oli saaneet sitten vuorollaan useita pistohaavoja, kun Zodiac on ollut päällä ja hakannut vaan puukolla. Ja tää on... siis... mä en tiedä, on hyvin elokuvallinen. Ainakin hienosti on saatu näihin molempiin leffoihin itse asiassa taltioitua tämä kyseinen kohtaus, mutta just nimenomaan kaikki tämä niin kuin huppu ja maski ja kaikki tämmöinen, se on hyvin teatraalinen tapa, miten tämä Zodiac on tämän homman hoitanut, ja mikä varmasti on ollut myös tarkoituskin, että se on jonkunnäköinen rituaali ikään kuin ollut tänelle. Ja täytyy sanoa, että tämä kohtaus on yllättäen tässä elokuvassa tehty huomattavasti paremmin. Se on oikeasti semi-ahistava. Tämä leffa niin kuin muuten ei mun mielestä ole ihan niin ahdistava kuin tämä voisi olla. Mutta se kohtaus on jotenkin semmoinen... mulla tulee hyvät fiilikset siitä, siis sillä tavalla, että se on oikealla tavalla creepy. Ja tässä on kanssa ihan hyvin tehty kyseinen kohtaus, joskin se on semisti koominen, miten Zodiac saapuu sinne, kun tämä nainen huomaa se, että hei, tuolta tulee äijä, niin se semmoista rinnettä kävelee alas vähän hupsun näköisesti. Ja kyllä siinä vaiheessa, niin kuin ainakin miten se tulee siellä taustalla näiden nuorten ollessa etualalla, niin kyllä mä olisin jo ollut silleen, että katoppa tota jätkää, että mitä vittua toi tekee. Mut joo, tää on niinku meikäläisen lempparitappo kyllä Zodiacilta. Kertokaa te tohon alapuolelle, mikä on teidän lempparitappo tai hyökkäys Zodiacilta ja miksi. Tän jälkeen Zodiac hyökkäsi enää vaan kerran, ja se oli taksikuski, joka sai sitten surmansa sillä tavalla, että yöllä asiakas oli hypännyt taksin kyytiin ja pyytänyt ajamaan erääseen osoitteeseen, ja sitten täällä kun oltiin saavuttu oikeaan osoitteeseen, pyysi ajamaan vielä kortteli eteenpäin, ja sitten kun taksikuski pysähtyi siihen, niin hän painoi pistoolin ohimolle, ampui kuskin siihen, hyppäsi ulos taksista, mutta eipä tiennytkään, että kadun toisella puolella olevassa rakennuksessa oli itse asiassa 3 tämmöistä nuorta varhaisteiniä, jotka sitten näki tämän tapauksen ja soitti poliisille, ja tästä saatiin myös niin kuin uudet tai lisää tuntomerkkejä niin kuin poliisille. Mutta jostain syystä, ei varmaan ollenkaan tämmöisiä ennakkoluuloja, mitä joskus ehkä poliisilla saattaa olla, niin tekijästä ensimmäiset tiedot, mitkä oli tullut poliiseille, niin kuin partioille, jotka saapui paikalle, niin on silleen, että he etsivät tummaihosta miestä, vaikka nämä pojat oli kyllä kertoneet, että kyseessä on valkoinen mies. Yksi poliisipartio 3 minuuttia tapauksen jälkeen on pysäyttänyt Zodiacin ja kysynyt, että hei, näit sä mitään epäilyttävää tässä niin kuin lähistöllä, jolloin Zodiac, kaveri, jolla on todennäköisesti ollut takki ihan veressä ja näin, ollut. Joo, mä näin tuolla, niin joku lähti juoksemaan tuohon suuntaan, ja tämän jälkeen sitten poliisipartio on lähtenyt perään. Eli niin kuin vituiksi mään niin sanotusti. Ymmärrän toisaalta poliisien näkökulma myös, että jos heille on ilmoitettu, että etsimme mustaa miestä ja vastaan tulee valkoinen mies, niin hän ei ole välttämättä suoraan epäiltyjen listalla. Ja sitä asiaa ei välttämättä ole tämmöisessä tapauksessa niin kuin aika alkaa tutkimaan, koska sen epäilyn perään on päästävä heti. Mutta silti niin kuin vituiksi meni. Et ihan näin lähellä on ollut, että me ei tiedettäisi nyt, että kuka on Zodiac-tappaja. No, sen jälkeen tosiaan Zodiac hiljenee ja lähettelee kyllä sitten niitä uhkauskirjeitä. Tämä leffa päättyy siihen itse asiassa, kun Zodiac lähettää sen kirjeen, jossa hän uhkaa, että hän aikoo
tappaa koululaisia, eli aikoo iskeä jonkin koulubussiin, ampua renkaan, ja kun se bussi pysähtyy ja lapset tulee ulos, niin hän aikoo ampua ne yksitellen. Ja sehän oli tosiaan tämmönen uhkaus, joka sai sitten San Franciscon ihan sekaisin, ja poliisi saattuessa alkoi koulubussit kulkemaan ja bussikuskeille annettiin ohjeita, kuinka toimia, jos hyökkäys sattuu. Ja tähän tuli ihan ymmärrettävää, koska hei, kaveri on vuoden sisään jo pistänyt kylmäksi aika monta tyyppiä, niin on osoittanut kyllä, että ei pelleile tai uhkaile turhaan. Tosin hän ei kyllä sitten tehnyt iskua koulubussia kohtaan, mutta tämä leffa loppuu siihen. Ja tässähän on siis se, että sen poliisin, joka selvittää tätä Zodiacin keissiä, niin hänellä on poika, jota näyttelee itse asiassa Rory Culkin, niin tämä poliisi on niinku ihan paskana ja se on silleen, että ei jumalauta, että ei, nyt ei voi poikaa lähettää kouluun, että hän vie niinku omalla autolla sen ja leffa niinku loppuu siihen. Mä käsittelen nopeasti tämän elokuvan, että päästään sitten tästä eroon. Niin joo, tavallaan hyvä lopetus sillä tavalla, että kun ikinä ei saatu tietää, kuka tämä murhaaja on, ja se turhauttaa tätä päähenkilöä, mutta samaan aikaan se jättää sen pelon, että se voi iskeä ihan milloin vaan. Zodiac voi iskeä ihan milloin vaan. Ja se voi iskeä ei pelkästään johonkin yöllä liikkuviin ihmisiin tai jossain pusikossa piknikkiä viettäviin nuoriin, vaan se voi iskeä myös lapsiin tai ihan keneen tahansa, jolloin niin kuin pelkästään tämä poliisi esimerkiksi ei ole niin kuin tulilinjalla. Ihan ok lopetus, mutta tämä leffa niin kuin muutenkin on vähän semmoinen, tämä on pikkasen liian hepponen ja käsittelee vaan tavallaan niin kuin asiat, fakta-asiat ja sitten siihen on aika hepponen juoni kehitelty niin kuin ympärille. Ja siis tässä itse asiassa mua ärsytti se, että tämä Rory Culkinin hahmo, mikä on siis, se on tyyli ala-yläaste siinä jossain hujakoilla, joku 12-13-vuotias kundi, niin se alkaa, niin kuin se kiinnostuu tästä Zodiac-murhaajasta ja se alkaa selvittämään näitä juttuja ja mä en nyt tarkoita, että se on mikään salapoliisi, joka siellä niin kuin jotain oivalluksia tekee, mutta vähän niin kuin tavallaan, no ehkä tällä yritettiin sitten rakentaa sitä, että katsojaakin kiinnostaisi, että mitä sille tapahtuu tämän elokuvan jälkeen, mutta niin, se oli vähän tyhmää mun mielestä. Siis, ja muutenkin tämä on loppujen lopuksi tosi semmoinen, just semmoinen elokuva, että jos Zodiacista tehdään elokuva, niin millainen se olisi? Tämä on niin kuin semmoinen oppikirja esimerkki, semmoinen tyyli ja näkökulma valittu, mikä on just se kaikista helpoin. Ihan ok suoritus, mutta silleen, että en aio katsoa kyllä tätä uudestaan ikinä. No, sitten tämä David Fincherin elokuva taas jatkaa tästä eteenpäin, mikä on helvetin hyvä juttu. Elikkä periaatteessa niin kuin nämä Zodiacin iskut on vaan pohjana sille, mitä tapahtuu. Eli kuinka tämä Graysmith alkaa ihan tosissaan selvittää sitä, että kuka on Zodiac, ja sen niin kuin omakin mielenterveys alkaa hieman haparoimaan siinä. Ja sitten tässä on myös toi Robert Downey Jr., joka näyttelee sitä rikostoimittajaa samasta lehdestä, joka kanssa niin kuin, se on vähän semmoinen niin kuin rikostoimittajien rockistara, hyvin Robert Downey Jr. -mainen kyllä tämä hahmo, mutta siis sillä tavalla, että se niinku herkuttelee ja ottaa kaiken irti siitä Zodiacista, ja se niinku vielä oikein sanookin tässä, niinku, että kun se homma on ohi, niin on sille, että ei kukaan enää maksa, niinku, ei kukaan halua enää lukea Zodiacista, että jatketaan eteenpäin, ja just silleen, niinku, että niinku, kyse on oikeasti vaan lukijoista ja rahasta. Ja sitten tässä myös on tämä Mark Ruffalon esittämä poliisi, joka sitten selvittää tätä keissiä. Ja mä tykkään siitä, miten tämä Mark Ruffalon hahmo ja Jake Gyllenhaalin hahmo selvittää näitä sille, että tämä Ruffalo poliisina tietenkin
tekee sitä virallista tutkimusta, mutta toisaalta sitten taas tämä Jake Gyllenhaalin hahmo, kun poliisi on vähän niin kuin jumissa, niin hän pääsee eteenpäin omilla oivalluksilla. Hän tonkii oikeasti näitä asioita. Ja itse asiassa sitten kun vihdoin ja viimein hän pääsee puhumaan tälle poliisille, ja se kertoo, että mitä hän on saanut selville, niin tämä poliisikin on se, että mistä vitusta sä niin kuin nää tämmöistä tiedät? Ja se on vaan se, että no, nämä on ihan yleistä tietoa, että ei siinä mitään, että et kuinka hän sitten auttaa tavallaan, kun se tajuaa, että resurssit on hyvin pienet, Zodiac Killer ei ole enää tappanut moneen vuoteen ketään, ja periaatteessa ne, jotka Zodiacia tutkii, on hän enää itse. Niin sitten siinä vaiheessa antaa niinku vinkkejä, tämmöisiä epävirallisia vinkkejä, miten taas sitten tämä pilapiirtäjä sitten pääsee näissä omissa tutkimuksissaan eteenpäin. Ja tässähän pääepäilyksi nousee tämä Arthur Leigh Allen, muistaakseni tämän henkilön nimi, joka ilmeisesti myös näissä kirjoissa esitetään niin kuin pääepäiltynä. Ja se on tosi sopiva niin kuin profiililtaan ja näin. Ja tässä on niin kuin paljon, leffassakin annetaan vihjeitä sillä tavalla, että se voisi olla tämä. Mutta sitten taas esimerkiksi on just, että noi, kun tämä otetaan sitten käsialanäyte, niin nämä ei matchaa. Ja itse asiassa sitten 2000-luvulla on saatu näistä Zodiacin lähettämistä kirjeistä joku pieni DNA-näyte, ja sitä on sitten testattu tämän pääepäilyn DNAhan, niin ei ole match. Mutta tämä Arthur Leigh Allen kuoli sydänkohtaukseen sitten 92, eli jos hän oli Zodiac, niin hän on kuollut, mutta periaatteessa jos hän ei ollut Zodiac, niin Zodiac voisi olla edelleen elossa. Ja kaksi juttua vielä haluan nostaa tästä leffasta esille. Ensimmäinen on se, että tässä elokuvassahan katsotaan likaista Harrya. Ja ensimmäisessä Dirty Harryssä itse asiassa se Skorpio, joka on se murhaaja, sarjamurhaaja tässä kyseisessä leffassa, niin sehän on ottanut esikuvakseen, tai hänen esikuvansa on Zodiac, todellisen elämän Zodiac. Siis en tarkoita nyt sitä, että hän kopioisi siinä elokuvassa Zodiacia, vaan hän on ikään kuin Zodiac, mutta vaan elokuvassa nimellä Skorpio. Tässä Zodiacissa tosiaan katsotaan kyseistä elokuvaa, ja tässä kyseisessä elokuvassa, jos ette ole nähnyt siis Dirty Harrya, niin lopussa tämä Skorpio itse asiassa iskee koulubussiin. Eli mitä Zodiac todellisessa elämässä uhkaili, niin Skorpio toteuttaa sen, joskin ottaa vaan koulubussin panttivangiksi tai ne lapset, eikä ammu niitä. Ja sitten toinen on, kun tämä Graysmith menee tutkimaan sitä uutta liidiä, joka ei ole siis tämä Arthur Leigh Allen, vaan oliko se Rich Simmons muistaakseni tämän tyypin nimi, joka oli siis hieman sekopäinen tyyppi, tai että hänellä oli semmoinen maine, että kaikki ei ole ihan niin kuin kohdallaan ja näin. Ja hän toimi siis elokuvateatterissa projektorin käyttäjänä, ja esimerkiksi sinä kesänä, kun nämä Zodiacin kirjeet, kun niitä alkoi tulemaan, niin siellä kyseisessä teatterissa oli näytetty nimenomaan tätä The Most Dangerous Gamea ennen kuin nämä kirjeet oli tullut, joissa siis viitattiin tähän kyseiseen elokuvaan. Niin se kohtaus, kun se menee sen teatterin omistajan luokse ja on silleen, että mä niin kuin tarviin vähän sulta jeesiä, ja sitten kun se sanoo, että tämä käsiala, mikä on näissä julisteissa, jonka tämä Simmons on tehnyt, niin kuin nämä julisteet, niin se mätsää tämän Zodiacin niin kuin käsialaan. Ja silloin tämä teatterin omistaja, kenen luona ollaan, niin on silleen, että ei Richie, ei se ole tehnyt näitä julisteita, vaan mä. Se on mun käsialaa. Niin tämä on ehkä leffan upein kohtaus, silleen, että miten semmoinen painostava fiilis tulee. Tämä Gyllenhaalin hahmo, tämä Graysmith, siis siihen iskee pakokauhu, mutta se vaan niin kuin on sille, että vittu, mun on pakko päästä täältä pois, mutta se ei vaan voi suoraan juosta ovesta, vaikka se itse asiassa sitäkin vähän yrittää. Mutta just kun mennään sinne kellariin ja näin, ja koko ajan semmoinen fiilis, että ei vittu, että kohta,
kohta se kaivaa tuolta jostain aseen tai jotain, niin kuin, että nyt on niin kuin henki on hiuskarvan varassa. Mitään ei tietenkään tapahdu, että se jännite purkaantuu, mutta hieno kohtaus. Ja mä en tykännyt tästä silloin, mä oon käynyt siis tämän leffan katsomassa aikoinaan elokuvateatterissa silloin, kun tämä ilmestyi. Mä en hirveästi tykännyt tästä leffasta silloin, ja ehkä siinä on nimenomaan se, että kun tässä on vähän epätyydyttävä loppu, mä haluan, että murhaaja löytyy, tai että niin kun me saadaan tietää, katsoja saa tietää, kuka on murhaaja. Tai ainakin silloin ehkä mä oon muuttunut myös elokuvan katsojana, mutta tämä oli mun mielestä vähän epätyydyttävä leffa, ja oli silleen, aika tyhmä, olisin toivonut niin kuin kovempaa tai parempaa kliimaksia, selkeätä loppuja. Mutta nyt kun mä katsoin, kertoo jotain leffasta, että olisiko tämä nyt ollut kolmas tai neljäs kerta, kun mä katsoin tätä videoa varten tämän elokuvan. Ja joka katselu kerralla tämä on kyllä parempi kuin edellisellä. Tykkään itse asiassa tosi paljon kyllä tästä leffasta. Ja mun mielestä hienosti kuvattu se, miten tämä on niin omituinen keissi, johon ei ole selvää vastausta. Tässä on hienosti kerrottu se, että tosiaan epäiltyjä on monia ja on paljon niin kuin tämmöisiä NS-vedenpitäviä todisteita, jotka viittaa itse asiassa aika moneen tyyppiin, että tämä on pakolla tämä koska. Mutta jokaisessa kuitenkin on jotain semmoista, että tämä ei voi kuitenkaan olla Zodiac, koska tämä yksi asia täällä ei ihan niin kuin matchaa. Ja tätä paranoia-fiilistä vielä lisää se, että tässä on hyvin semmoinen Bernard Herrmann-tyyppinen score. Eli jos ette tiedä, kuka on Bernard Herrmann, niin hän on legendaarinen, tai oli legendaarinen säveltäjä, joka teki muun muassa Hitchcockin leffoihin, tai moneen Hitchcockin leffaan, esimerkiksi Vertigoon ja Psykoon ja Takaikkuna ja näin, niin kuin musiikit, niin hyvin samankaltaista sävelkulkua on käytetty tässä. Eli tässä myös tavallaan alitajuisesti sitten syötetään katsojalle vähän semmoista Hitchcock-maista niin kuin murhamysteeriä. Tässähän vaikka mä katsoin tämän elokuvan vasta, niin kertoo jotain, että mä en ihan hirveästi tästä nyt muista, mutta mun mielestä tässä oli pelkästään se Arthur Leigh Allen, joka niin kuin, et siinä lopussa niin kuin tehdään ratsia sen asuntoon. Eli tässä niin kuin periaatteessa vaan yksi tämmöinen epäilty esitettiin, joka sitten tietenkin todistetaan tai todetaan sitten, että eihän se voinut ollakaan tämä Zodiac niin kuin tuossa tämän leffan lopussa. Vähän, tämä olisi ehkä nimenomaan kaivannut sitä, mitä tämä leffa tekee, eli tuo enemmän johtolankoja ja vetelee viivoja vähän eri suuntiin ja tuo semmoisen fiiliksen, niin kuin, että vittu kuka se on, kun se voi olla tavallaan kaikki tai kuka tahansa näistä. Niin sen tämä elokuva tekee hyvin. Joo, en tiedä. Kertokaa te tuohon alapuolelle ensinnäkin, että kuka teidän mielestä on Zodiac? Oletteko miettinyt, että kuka on todennäköisesti näistä pääepäilyistä vai onko se joku epäilyjen ulkopuolinen, joka olisi Zodiac? Ja kertokaa toki, jos olette nähnyt jomman kumman näistä leffoista, niin tuohon alapuolelle, että mitä tykkäsitte. Ja jos ei vielä ole kanavalla laitettu tilaukseen, niin nyt on hyvä hetki, nimittäin viikon kuluttua tulee sitten uusi video. Ja jatkamme siellä siis sarjamurhaaja syksyä toisen sarjamurhaajan parissa. Kiitoksia kaikille katsojille. Palataan taas lähiaikoina. Moi moi!